orjesta. Sehän on suuri leuka täällä. Katsotaan nyt oluttesti merkeissä, onko ruotsalaisesta bissestä mihinkään. On kyllä jo tuttu panimo joidenkin oluiden osalta. Tänään testata Dugges Gummy Hazy Dipa. Ja tää on tämmönen hieno teema tässä purkissa, mutta varmaan ihan hyvä. Sitra Equanot ja Idaho 7 humaloilla humaloitu. Ja hyvän näköinen 0,5 litran tölkki on sitä itseänsä. Prosentteja tähän on tungettu 8,1. Ja mikäpäs tuossa on muuta kuin maistellessa. Tää on ostettu Kouvolan kauppakeskus Veturin Alkosta syksyn alkupuolella 24 ja varmaan olisiko ollut jokin 7-8 euro hintaa. Ei nyt sattunut isompaa olutlasia, niin otetaan pienlasista ja katsotaan nyt. Viikonloppu hyvä starttailla bissellä ja voi että tää on paksun näköistä. Tää on todella paksun näköistä ja hyvän värinen. Tuoksuu onneksi ei miltään purukumilta, vaan ihan kunnon neipalta. Mutta aika kevyesti periaatteessa, mutta selvästi kuitenkin. Jaa, näette, että tää on jotenkin semmonen makeampikin. Tää on itse asiassa menee just sille dipa-osastolle, mistä on joskus puhunutkin, että jotkut panimot pystyy tekemään jopa yli 10-pinnaisia neipoja aivan törkeän hyvällä ja pehmeällä otteella. Ja jotkut tekee sitten jo miedommassa prosentissa sellaisia aivan älyttömän väkeviä ja katkeroita. Niin tää on just sellainen. Tässä makuprofiilissa ihan äkkiseltään ei löydy mitään hyvää. Ihanen salkuun tulee semmonen maltainen ja humalainen ote, että se on sellainen periaatteessa aika hyvä. Ehkä sit kuitenkin siinä alus. Mut saman tien katkeroituu, niin kun se on nielastu, jälkimaan pitäisi alkaa. Jalkaakin jälki pahamaku ja se vaikuttaa vieläkin. Tää on ihan hirvittävän makunen. Tää on just sellainen neipaosaston edustaja, mikä ei tässä meikäläisellä toimi ensinkään. Jos tässä olisi prosentteja vähän vähemmän, niin se voisi olla parempi, mutta eihän se muuta tietysti tuota makua paljon mihinkään. Ihan hirveä makunen. Ihan toi jälkipotkaisu on vielä ihan, se on ihan hirvittävä. Tähänhän on laitettu vaikka ja mitä. Sitrusta, greippifruittia, päärynöitä, melonia, limeä. Mikäs toi gooseperru? Karviaista. Jotain sitruunajuttui. Kaikenlaista pitäisi olla. Mut hirveän makunen se on. Nyt on itse asiassa tässä kohtaa pikkasen sellaista tietynlaista pientä makeutta jo havaittavissa, joka sekin on aika tyypillistä kovin vahvoille neipoille, se ei välttämättä ole hyvä, mutta tässä se tuntuu nyt vähän auttavan tuota kokonaisuutta. Voisiko olla, että tämä olisi liian kylmä, tämä on ollut 4-asteisessa jääkaapissa ja on ottanut sen sieltä noin vartti sitten pois, eli tämä on varmaan ehkä 5-asteinen. Olisiko se niin, että kun se vähän lämpenee, niin se paranisi? Nyt kun tulee suussa, sit pitää lämpöä, niin kyllä se vähän pehmenee. Hei, nyt tehdään silleen, että odotetaan hetki ennen kuin annetaan viimeinen tuomio. Annetaan sen lämmetä johonkin 10 asteeseen, ehkä vartti vielä, ja katsotaan, mikä sitten on homman nimi. Siinä on nyt Duggesi vähän aikaa lämmennyt. Selvästi on lämpösen tuntunut, tai ei lämpösen tuntunut, mutta lämpösempi kuin äsken. Oho, itse asiassa, siis me en ole millään tavalla kajonnut tähän olueen. En ole lisännyt tänne tuolta tölkistä mitään haistellut, että en ole siirrellyt, en ole kokeillut, tämä vaan oli tuossa pöydällä, niin nyt on tuoksussa vaniljaa mukana. Kyllä se uskomatonta, miten paljon lämpötila vaikuttaa oluen makuukin varmaan, mutta ainakin tässä kohtaa tuoksuu. Jotkut oikein sanoo, että ai saakeli, on hyvä stautti tässä näin, että ihan jääkaappi kylmänä, niin kyllä maistuu, niin ei se maistu kuin hirvittävällä. Oluissa on hyvä, että suunnilleen käsittää, missä lämpötilassa nautitaan. Hyvissä oluttölkeissä tai pulloissa se on se nauttimislämpötila myöskin ilmoitettu, mutta ilmeisesti muka vielä paremmin se ei, koska heidän nauttijat tietää kyllä sen. No, minusta se olisi kohteliasta ilmoittaa kyllä tölkissä tai pullossa se lämpötila. Mutta kokeillaan nyt. Tässä on joitain yhtäläisyyksiä äskeiseen kokemukseen, mutta tämähän on ihan kuin eri tuote. Kaikki se kitkeryys ja katkero puuttuu nyt
ainakin sieltä häiritsevältä alueelta. On tässä tietynlaista puolta. Maistaa edelleen vahvaksi, mutta sen tilalle on tullut makeutta, mikä oli aikaisemmin kitkerää. Alussa on hedelmäinen makeahko, jopa sellainen tietyllä tavalla semmoinen karamellimainen, joku maltainen, sokerinen, aamiaismuromainen. Mutta jälkimaus on edelleen se vähän se sellainen pieni twisti siitä, että siellä on jotain, se katkero pakkautuu sinne ja kostautuu siellä. Joskus jälkimaku on niin hyvä, että sitten on vaan odottaa, että saa sen uuden huikan. Tässä on jälkimaku kuitenkin sen verran karmea, että odottaa, että saa uuden huikan, että se jälkimaku peittyy, koska alkuosio ja varsinainen maku itsessään on oikein hyvä nyt tässä kohtaa. Ei tästä oikein saa enempää irti. Ei ole mun suosikki, ei tää tehnyt tosta mitenkään äärimmäisen ultimaattisen hyvää. Tässä lämpötilasta on varsin siedettävä ja ihan jopa hyvä makuuden jälkimaku lukuun ottamatta, niin pistetään 6.20. Vähän erikoinen maku kokonaisuudessaan ja tulen hyvin toimeen ilman, että hankin tätä olutta lisää koskaan, mutta ei tämä nyt ollut mikään ihan äärimmäisen huono kokemus. Mieluummin pysyttelen tutuus ja turvallisista ja sitten kokeilen vähän samaa tyyliä jotain uutta, mutta kyllä tämäkin niin kuin, ei tässä oikein ollut mitään sellaista, mikä viittaisi, että olisi kauhean makuna, mutta ei tämä nyt sitten niin hävi ollut. Katsellaan ensi videon merkeissä. Tämä nyt oli tämmöinen ja moi.